Бүгүнө bir улунатым. Aynen bu. Bitti наконец-то. Barsa doynu öyle. Katsotaan. Anta sonna kirja ylvätyin teo. Ustavuonna horga. Urlonna targa. On biestyn tää. Obhäkä heläskää. No nyt. Össä. On biest taharagga varasa bulu. Hajan pihan tyyn choppa mutta vuot vasta. Iten hynala urulonna tuolla. Hyvä. Bulbaa hienellintä. Bymylehen. Se bolle. Uon kasurulon bolle. Uon kasarakarus. Hyvänä köipä pyhä.